kansa on venannut tätä. Koko skene on venannut tätä. Osa, mennään. Täs tulee vie hautajaiset, jätti mun kädes vaan laulamaan se. Vie nää räkikset saunan taakse, pistetään arkku ja naulataan se. Ota siellä rauhas maaten, kirkossa pastori laulaa aamen. Sun sielu lentelee kauas kaikest, vittu näis tulee vie hautajaiset. Täs tulee vie hautajaiset, pistetään maahan tää laumarakke. Juoksemaan niin et ne haukkoo happea, huudaa ei kukaan tuu auttamaan teitä. Nää räkikset jauhaa valheit, kunnes sun jutulta kaula katkee. Siinä vaihees ei paljon naurata, ei vittu näis tulee vie hautajaiset. Miks sä paineilet mun nappein? Netissä levität must vittu valheit. Ehkä pitäis keksiä uusia aiheita. Pistä suu,